pakkasesta. Suomen ilmasto on lämmennyt jo yli 2 astetta ja etelän lumimäärissä muutos näkyy ensimmäisenä. Luvun alussa paksu lumipeite oli vielä sääntö eikä poikkeus Etelä-Suomen talvessa, toisin kuin nyt. Lumimäärät ovat vähentyneet etelässä jo 50 vuoden takaisesta. Kaikilla Etelä-Suomen mittausasemilla suunta on karkeasti ottaen samanlainen. Talvien lumisumma on 1/2 entisestä. Vuosien välinen vaihtelu on suurta ja säätilat vaikuttavat vielä paljon lumen määrään. Sitä sataa harvemmin, mutta sitten taas toisaalta taas se, että meillä on tämä avointa merialuetta enemmän, me saadaan enemmän kosteutta ilmakehään. Tässä rannikolla voidaan kokea semmoisia aika reippaita lumikuuroja, mitä tässä muutama talvi sitten, mistä saatiin esimakua. Lumentulo siirtyy myöhemmäksi ja tulevaisuudessa lunta on Etelä- ja Länsi-Suomessakin talvella vain ajoittain, kuten nykyään marraskuussa, usein loskan muodossa. Etelässä luminen aika on lyhentynyt jo nyt 1 kuukaudella. Tämä ilmastonmuutos tulee etenemään seuraavat 50 vuotta, eli me tullaan menemään lämpimämpään ja sateisempaan ilmastoon. Ja sitten jos kyetään päästöjä hyvin huomattavasti rajoittamaan Pariisista alkavalla prosessilla, niin silloin me voidaan 2070-luvulla nähdä tämän tilanteen tasaantuminen. Suomi on lämmennyt Ilmatieteen laitoksen mukaan jo 2,1 astetta vuosisadan aikana. Etelässä pienikin lämpeneminen näkyy nopeasti lumen määrässä. Kun lämpötila kipuaa 0 yläpuolelle, sade tulee vetenä eikä lumena. Me koetaan suurempi muutos kuin maailmassa keskimäärin koetaan. Eli tällä alueella lämpötilat nousee enemmän kuin muualla maailmassa ja sitten meillä myöskin sataa enemmän kuin aikaisemmin. Nämä muutokset on suurimpia talvikaudella. Suomen Lapissa lumisummat ovat paikoin jopa hieman kasvaneet runsastuneiden sateiden myötä. Näin käy todennäköisesti myös lähivuosikymmeninä, niin kauan kuin Lapin talvet pysyvät pakkasen puolella.